Mitä sitten tehdä kohtien 3 ja 4 suhteen? Eli ei ole aikaa perehtyä sijoituksiin, tai en tiedä mihin sijoittaa. Sijoittamisen riskit pelottavat. Aloita tosiaankin säästämällä pankkitilille. Kerää rahaa sinne vähitellen ja tutustu sijoittamiseen pikkuhiljaa, mutta aloita säästäminen. Ja jos sinua ei yhtään kiinnosta sijoittaminen, niin avaa arvo-osuustili pörssivälittäjälle ja tee niin kuin yksi maailman tunnetuin sijoittaja Warren Buffett neuvoo tavallisia ihmisiä. Ohjaa rahasi halvan kustannusten indeksirahastoon joka kuukausi ja sitten lainausmerkeissä unohdat ne sinne. Sitten katselet potin kasvamista kerran vuodessa ja jatkat säästämistä. Edelliseen liittyen, todellisuus tavallisten ihmisten joukossa on se, että vaurastuminen on erittäin tylsää. Näin olen sen itse ainakin kokenut, koska en itse ole koskaan omistanut superkasvajien pörssiosakkeita tai tehnyt isoja yritysmyyntejä saaden kerralla suuria summia käyttööni. Otan esimerkin. Ostin ensimmäisen sijoitusasuntoni vuonna 2005. Se on yksiö Espoon Kivelahdessa. Ostohinta 60 000 euroa. Ostin sen 100% lainalla, laina-aika 15 vuotta. Olen omistanut kyseisen asunnon siis reilut 20 vuotta. Sain lainan maksettua pois vuonna 2022. Asunto on ollut koko ajan vuokralla. Asunnon nykyarvo on noin 120 000 euroa ja saan siitä kassavirtaa noin 5 000 vuodessa. Tuo matka on ollut tämän asunnon osalta aivan älyttömän tylsä, ihan kuin olisin katsellut maalin kuivumista seinään. Itse asiassa koko homman juju on nimenomaan vältellä jännitystä, kuten vuokralaisia, jotka jättää vuokransa maksamatta, tai että vuokralainen tekee tuhoja asunnolle. Mutta siis olen 52-vuotias, ja jos saan elää vielä 30 vuotta, niin saan tästä asunnosta lopun elämäni aikana 150 000 euroa tekemättä mitään. Paitsi että joudunhan minä joka kuukausi katsomaan pankkitilille, että onko vuokralainen maksanut. Ja toisinaan soittamaan vuokravälittäjälle, kun tarvitsen uuden vuokralaisen.